Koneet saapuvat molemmat lähtöpaikalle. Voisi ajatella näin, että taitaa olla melko tasaväkinen veto. Voisin ennustaa näin. Se on kyllä mahdollista tietää. Lähtö tapahtuu aivan kohta. Lähtö tapahtuu. Lähdytellään koneita. Nyt tapahtuu lähtöä ihan tasaisesti. Molemmista lähtöistä kuulumassa. Näin on, että Westmani voitti tämän erän. Ei paljon ollut eroa, mutta ero oli kuitenkin. Westman aikaa 15:03, Mattila Jupo 15:05.